isää, kun kehuivat oikein. Ja näin viimeinen pari uunista ulos, ja se tarkoittaa sitä, hyvä juhlakansa, että autossa numero 1. Teistä katsottuna, yleisöstä katsottuna, vasemmalla puolella Toni Sarajärvi, ja autossa numero 2. Teistä katsottuna oikealla on Pekka Vilman. Eli viimeinen pari on lähtenyt uunista ulos, ja taisi siinä ennakkohaastattelussa, en ihan tarkoin enää muista, että olivatko miehet sitä mieltä, että viimeinen pari on painajaismaisin pari, vai olivatko he sitä mieltä, että on kiva lähteä viimeisenä. Naisten finaalissahan nimittäin viimeisestä parista haettiin myöskin se voittaja. Mutta tällä hetkellä täytyy tietysti todeta nämä kaikki tässä nyt nähneenä, että aika lailla kova on tuo pohjasuorite tällä hetkellä. Ja kyllä, tässä saattaa tietysti olla jo vähän ratkaisumakua, mutta eipä nyt sitten nuolaista ennen kuin tipahtaa, vaan katsellaan ihan loppuun saakka, miten tämä tilanne tässä etenee. Finaali on viimeistä silausta vaille valmiina, nimittäin tällä hetkellä on tilanne siis se, että viimeinen pari on tekemässä suoritusta, ja te yleisö olleet aika hiljaa noitte suoritusten aikana, voisitte antaa vaikka vähän semmoista välitunnelmointia sieltä, nimittäin jokainen ottaa mielellään aplodeja vastaan, ja mä puolestani voin kertoa teille, mikäli meni ohi nämä nimet, niin autossa numero 1 on tällä hetkellä Toni Sarajärvi, ja autossa numero 2 on viimeistä suoritusta tekemässä Pekka Vilman, eli nämä kaksi mestaria tällä hetkellä vauhdissa kyllä tässä. No niin, se alkaa olla viimeistä vaille valmiina. Tässä on meidän viimeinen pari tekemässä
tekemässä suorituksia valmiiksi. Ja teille, hyvä yleisö, mä jo nyt muistutan sitä, että välittömästi tämän kilpailun jälkeen niin meillä on juhlallinen palkintojen jako tuossa kakkosautosta 10 metriä oikealle. Eli siellä on hiiapin tuommoinen kaari ja siihen eteen tulee podium. Ja siellä on iso palkintojen jako. Eli heti kun kisa on valmiina, niin joku tulee nappaamaan sieltä ne kiinnitys tai ne nauhat pois, niin saadaan teidät kaikki myöskin juhlimaan mestareita tuonne palkintojen jakoon. Eli älkää missään nimessä lähtekö minnekään heti sen jälkeen, kun tässä on nämä virallisuudet suoritettu, vaan sitten juhlitaan tuossa palkintojen jako areenalla. Joo, antakaa sieltä vaan aplodeja, nimittäin just tolleen pitää toimia, kun siellä toimitaan. Kato, ei ne muuten ne tukit sieltä kuormautuneeksi ja lastautuneeksi tuu, mutta nyt on onneksi hyvät tukijoukot siellä, eli Pekka Vilman on siellä kakkosautossa ja Toni Sarajärvi on täällä ykkösautossa. Eikä mene kuin Kotvanen enää, kun kuuluvat ne viimeiset kilahdukset. Pekka Vilman ottaa sieltä viimeisen kouran täyden, tasaa sen ja nostaa sen kuormaan ja sitten tulee kilahdus. Ja kovin kauan ei mene välttämättä täälläkään, nyt yksi pikku puu lähti tai yksi tukki lähti vähän omille matkoille ja se piti ottaa tuohon matkaan mukaan. Se tietysti tarkoitti sitä, että aikaa kului, mutta kauaa ei mene siihen, että täälläkin ykkösautossa kilahtaa. Ja se tapahtuu nyt.